Moro! Tervetuloa uuteen videoon ja tässä videossa pelataan Reloadia. Ja tässä videossa on vain yhden talon haaste, eli mun pitää lännätä jonnekin taloon, esim. Tohon. Mä saan ottaa vaan tän toisen ja mun pitää ottaa sieltä kaikki lootit. Ja no hiiliä ja niitä saa nyt ottaa. Tai no, joo. Eiköhän mennä videon pariin. No niin, nyt ollaan täällä pelissä. Ja minneköhän sitä pitäisi ländätä. Mä vaikka ländään. Tonne. Ainakin yksi chesti. Bless. Hyvä SMG. Haulikko. Naps. Joo, tää. Aika hyvät setit. Mutta sitten mä en taas tiedä sitä, että kun kuolee, niin saako ottaa muualta luuttia. En kyllä tiedä, kun kuolee, niin saako ottaa muualta luuttia. Siihen mä en kyllä keksi. En mä tiedä. Sovitaan, että sitten. No chestejä mä saan avata, mutta mä en saa ottaa niinku mitään movementtia tai se. Aina. Kyllä mä movementtia ne saisin ottaa, mutta. Edit. Ei! En mä tiedä. Pitää ländätä johonkin mahdollisimman pieneen taloon ja sieltä pitää ottaa loot. Täällä on chesti, kun pitää tällä pelaa. Ei! Mikä tää mun tuuri on? Mikä tää mun tuuri on? Ei, hilkkari oikeesti. Mä en tullut tekemään mitään vain sniput haastetta. Mä tulin tekemään yhden talon haasteen. Movementtia saa käyttää. Chestiä siis saa avata, mutta siitä ei saa ottaa mitään muuta kuin movementtia ja hiiliä. Koska movementti ei ole mitään hiilaamista tai ase. Ja ammut ne saa milit. Ottaisin nää botteja. Ainakin yksi tappo. Mulla on tulossa semmonen jouluspessu, että 24. päivä tulee joulukuuta tulee niinku video. Ja tää oli muuten tämmönen vanha chesti ja tostakin tuli snippu, mutta mä en saa. Täällä on vanhoja chestejä, oh my days. Tää oikeesti. Mä en jaksaisi tehdä mitään snipuhaaste. Tai ei tää snipuhaaste oo. Ja miten toi stormi tulee noin nopeasti? Onneksi mulla on näitä medareita. Eihän tää snipuhaaste vaan yhden talon haaste. Minkä tilalle? Kun meni.
Ei ollut vörtti. Oli se kyllä. No nyt. Miten tää stormi liikkuu näin nopeasti? Pitäisikö vaan kämpätä täällä? Katsotaan mennessä. Miten ei osu? Miten toi ei osunut? Miten toi ei osunut? Toivottavasti mä näen kuvalta makea. Please jotain. Joo, mä en toivonut epic chestia. Mikä tää mun tuuri just on? Oikeesti mun tekis mieli peruuttaa. No, kyllä mä voisin, mut kuvaamassa videota. No oikein keht. Ja täältä tulee varmaan ku spasi. No ei tullu edes. Hyvä. Ei harvita niin paljon. Joo. Ja mun pitäis nyt puskea joku tällä hunting riflellä. Toinen hunting rifle. En saa ottaa. Kyllä on hyvä haulikko. Hämeenpustia. Miten mä näin? Mä boksaan tätä. Full box. Ei juma. Joku ryhii. Ei. Mene! Hei saakeli. Tämä talo vaikka... Ei kun kävinkö mä tässä? En mä käynyt. En mä sitä taloa saa. No otamme nyt. Mä en nyt jaksais niinku... Mä en saa sitä yhtä asetta täältä. Tai saanko mä? Koska se on vähän ehkä siittaamista. Mä en kyllä keksinyt. Mä olin varmaan siinä AR:llä pelannut, mut no... Tää oli tämmönen... On mulla jonkun verran hyvät voimat. Tästäkin videossa tuli varmaan se viimeinen video. Mä käytän raksat tällaiseen fiksuuteen, jota saan vihuu. Mulla ei... Tuliko tämmönen... Mitä mä sain? Mitä täällä tapahtuu? Älä nyt ammu mua. Missä se vending on? Tuossa sivussa. Mä kyllä käyn.
Tää on tää mekaaninen. Kaksi 5. Lumaaja. No. Ihan hyvä sijaa. Mutta. Niin. 8 on se ihan hyvä. Mutta mä nyt lopetan tämän videon. Niin. Muistakaa tilata kanava. Ja tykätä videosta. Niin nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!